jotenkin tavallaan päälle, mikäli onkaan. Lähdetään kokeilemaan. Hello! Niin, no kaikki on botteja vielä. Jollain on pyydipainkuva siellä. CTL. Hienoa. What's up, guys? You speak anything? Yeah, we speak Finnish and English. Hyvä, koska minäkin puhun suomea. Okei, tämä on hieno. On. Täydellistä. Koko party, koko party. Joo, Helmi. Ok, käy. YouTube-tyyppi tai vattava, ihan kumpi vaan. Joo, mä kyllä hoidan. Mä menen piiloon. Pystykää kutsua mua tohon puheluun vai? Beaches. Ei vaan, pitää olla ystävällinen. Onhan nää pelaajia silti. Niin, kutsukaa mut vaikka siihen puheluhommelle, jos se jotenkin onnistuu. Terve kaikki, kuuletteko minua? Ette kuule vai? Joo, tuossa chatti, mutta pystyykö vielä puhutaan toisillemme? Joo, joo, voisit chatti. Sinä voisit chatti, missä vastaat kauttaan. Okei. Okay. Okei, okay, mulla on tossa lukon merkki, et mä en tiedä pystyykö mä. Teno! Joo. Kaksi midissä. Yksi tulee shortilla. Plänttää silleen, että rampilta näkee. Plänttää siihen kulmaan, mikä on avoin. Se on se spotti. Shortti viimeinen. Mä odon kolme peliä vettä. Joo. No kun mä pystyn, siinä on vaan lukon kuva. Hullu rushi bell. Joo, ihan sama. CV, shortti ja katvelk. Ei saa ikinä rushia pomminkaan, proti. Mä katon taas sitten kulma. Helvetti, mä yritin moraa se. Eiks pitänyt. Siin taitaa, joo, aika GG. Joo. Kerro vaan. Ei se onnistu, siinä on niinku lukon kuva ihan.
Siinä on asetus, että unlock this room, mutta se on niinku, sitä ei oo highlightattu mulle. Olisiko A-longi? Joo, emmekin ne yleensä ostakaan smokeja tai kevlaria. Vähän huono tavallaan. Tyhjän näköinen. Ota mun A-ko. Hyvin näyttää käyntiin lähtevän. Toivottavasti myöskään ei hirveän kovaa kuulu toi mun ääni. Joo. Roope vetää ihan hyvin. Okei. Okay. Rauhassa sen AK:n kanssa, kyllä se siitä. Se on CT-spawnilla. Hieno. Hullu B-rushi. En kuule. Sori. Yksi varmaan tulee tunnelista, käveli CTS-valvinta sinne suuntaan. GG. Ottiko peräti kukaan damage? Mä ainakin ammun kyllä yhtä omaa. Joo. Olisiko sama uusiksi? Ihan pelle. Ei ne arvaa. Ei. Mulla on helppo taktioida tän kautta, kun mulla on tuossa hiiren makrossa tota mikki, niin mä voin nopeasti puhua kyllä. Älä mene pomminkaan sinne. Heitä mulle pommi. En ihan saanut plantettyä, siitä saa ekstra pisteitä. Mä menen tuolta shortilta, niin saa vähän niinku levittäytyväisyyttä. Niille ei mene ihan hyvin, kun jotain voitetaan pois. Miten se meidän pommin kantaa tekee? Pommin kantaa mennään B:lle. B:lle, B:lle. Ei kun, joo B:lle. Eikö siellä ole A:lla yksi vissi? Joo, A on yksi, mutta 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 A on
Joo, ei, ei tietenkään. Mennään ihan B:lle vaan. Joo, mennään B, mennään B. Yks se tunnel ja yks se tuo reikä, yks se tuo ovi. Perse, se tulee CT-spawnilta. Ihan rauhaksi vaan, mä tein virheen. Kato Roope toi tunneli kans. Me piiloon Tumeakki, sä kuulet ja sä mene piiloon! Okei, okay, sori. Ei saa defuse, ei vitussa saa. Yrittää juosta karku. Mä katson tuplaavilta, että tota, kuinka moni menee B:lle, kuinka moni A:lle. Ainakin yksi meni A:lle. Kukaan ei ottanut pommia, GG. This is how we do it. Jos ei muuten, niin ihan nätti klippi YouTubea varten. No, mä katson longin taas, tuleeko mitään tapahtuu. Mä luulen, että vaan yksi juoksi B:lle. Joo, catwalkin kautta tunneli. Sori pahoillani, olen... En keskittynyt. Ota mun avikka siitä vierestä. Scoutti. Scoutti. Sinne saa avikka, joo. Hyvä. Pysykää vaan piilossa, älkää kurkiko. Ja yrittäkää kuunnella niitä. Single shotti vaan sillä äskeellä, niin ei tuu mitään ongelmia. Oottakaa vaan, että se defusaa. No niin, mene, se defusaa. Se defusaa. Mennään B:lle. Mä yritän selviytyä tän kertaa. Jätä se pommi tunneliin, kun meidät kattoo sinne. Turha sinne yrittää rushaa enää. Mä sanoin, että kannattiin jättää se pommi, eikä... Ei pidä rushaa pommin kanssa. Ei pidä rushaa se pommin kanssa sinne pommisaitille ikinä.
Mutta kuulin mitä te puhutte siellä Steamissa, mutta mä lähtin sitä pois, oli niin pääsen lomaan. Kuinka mä tykkyn kukutella. Joo, mä yritän vaan antaa pro-tippejä. Joo, parempi noin, oli niin pääsen lomaan. Tuo rätiä tuolla nähdä, niin pitää laskutua peliin, kun ei sen mitään sillä väliä ennen. Mulla on kone tosi kova ääni, se on tyhmä homma. Ja mulla on huono, Razer on paska homma. Huono headset. Mä en mene ekana, mulla on navikka. Mutta jätä se pommi tunneliin. Yks darkista tuu alakunnalle. Lähetään Aalle, lähetään Aalle, pommikantaja. Älä plänttäsi. Sä olisit voinut katsoa rampilta se, jos olisit plänttänyt siihen oikeaan kulmaan, mutta ne tulee alhaalta aika varmasti. Näyttiin mennä siihen takana olevaan kulmaan. Kee, tiimi. No, ei voi mitään. Mä menen Aalle. Mä ammun, varkaa. Ei se avin pöydä. Auki. Mä menen sen eteenpäin. Rushaa, se on valois. Go. On tyhjä, plantti. Avikka menee montuun. Ja pysy hiljaa siellä silleen. Joo. Siinä sulle AK. Tumek, älä ois tässä, sä et on AK-maasta. Mä jää B.
Pelle meni yksi. Joo, minä. Yksi teros, eikö siis se eteen mennä? Omeikka B. Se on ihan perällä. Kertaan näin. Joo, mennäänkö longiin, koska avinkot on ruveen CV. Mä pistän smokeen siihen CD-pasen huolelle, niin... Mä avin vaikka kät valkilta, kyllä mä tyhjennän vaikka. Alkoohan mun. Juu. Pitäkää meteliä longilla. Yksi tapettu aalta. Älä plänttää sinne kulmaan, tonne mihin mä ammuin 3 kertaa. No ei tässä mitään. Menkää monttuun kattoon. Ja oottakaa, että se defusaa sit on... Ootat rauhassa, se rupee defusaa, se on paikallaan, sä voit ampua sitten se. Joo. Olisi tosiaan kiva voittaa, mä oon 3 kertaa yrittänyt voittaa, mä sen ränkeillä. Hullu rushi B:lle. Hullu ku kivekset halkastu muulilta, hullu, en tiiä. 9 voittoa. Pitäis ottaa valo messiin ton. Paniikkispray ei hyvä. Kato siitä kun ne tulee. Vesi alas vaan nurkkaa venaa tai... En mä tiedä. Tee mitä haluat. Joo, plänttä. Pakko tähän mennä. Joo. Älä piikkaa. Ohjelman.
No joo, mut tavallaan se on ghosteja. Ne voi ottaa potin ja sitten ne tietää potilaat, missä on porukka. Niin. Mutta, ehkä, okay, ehkä. Ostakaa joku valo. Vittu valo olisi pitänyt ottaa, mä unohdin. Melkein aalle. Mä menen midispeelle. Tulkaa tänne, tulkaa B:lle. Tulkaa B:lle, siinä on vasemmalla nurkalla yksi aika huoneella HP:lla. Menkää! Vasemmalla kai, ei ookaan. Mitä helvettiä? Yleensä tekee sen alussa, että tullaan B:lle, joten mennäänkö B:lle tai jotain. Tai vaikka 3 B:lle, tai 2 B:lle ja 3 A:lle. Olisiko se... Mä menen B:lle. Joo, ne tulee tänne vaan. Itse asiassa ne levittyy. Kohti A:ta heti. Niitä on 2, ihan rauhassa. €110 ostin tänään. Mä menen nyt B:lle, mulla on B-yser. Ei se mitään. Vuorovasti te tähtäjössä sitten kanssa, se on vähän se taktikointi niitten kanssa, että on tarkka. Täällä ei aika kuulu mitään. Shortti vissi. Hyvä. Menkää longilta, vaali sinne menee longis, hyvä. Älkää käykö hakee, että mä luulen. Joku sanoi se afkaa, mutta älkää hakeko. Pennataan tätä pommia. Mä käyn kattoo. Ei kun se tulee. Jaa, mä menen B:lle. Hei, älkää ostako, älä osta! Otta... Menkää A:lle, mä pystyn pitämään B varmaan yksi avilla.
Se on yks mä et menkää peli. Ei tapella työtehtävistä, perkele. Tapa, siinä on yks. Kanti harkita sit jotain SMG:tä, se voi olla parempi vaihtoehto, tai sitten... Pele. On kyllä vähän randomit noin ostokset, että jotain autosnipuja, ne on hullun kalliita ja niille ei tarvitse kerran kuolla. Samalla tavallaan sama juttu auki se, että ei se AK niin erilainen kai, tai se vittu juttu. Mä katon B, menkää vaikka johonkin. Mikä helvetti, mä katon B. Sit pääsee. Älä tuu tielle. Kiitos. Pommi on tunnelissa. Joku poimisi. Midi. Pommi midi, se kaikki kattoo CT midi. Samalla suunnitelmalla, mä menen päälle. Jos joku voi katsoa ton midin, niin se olisi ihan hienoa. Että ne kierrä peille sieltä. Kattokaa ku midi, pommi on... Onko vielä longi? Mulla on mennyt tähän paskaan oikeesti yli 200 euroa rahaa tähän koko peliä näihin skineihin, jumalauta. Tää on varas tää peli. Joo. Eka meni 80 laatikoihin ja sit osti Avika ja AK. Ihan sairasta. Älä tuu tielle, kiitos. Valo tunnelissa, mut en tiedä. Kattoks kukaan midi? Koita kattoo sitä longia joten. Ne ei voi plänää, pommi on midissä.
Voitetaan koti ottaa. Mitä sanoit? Mitä sanoi se yksi? Mä en pöyly. B. Erittäin hienosti. Se oli siinä. Ihanaa, Silver IV. Joo, mutta se oli vattava tässä. Vihdoin pääsin tuohon ränkkiin, mutta joo. Katsotaan ensi kerralla, se on moi.